Moi, minä olen Thomas Neon-Kleus. Minä opiskelen merkonomi-alaa Suomen liikemiesten kauppaopistossa Pasilassa. Kuulin koulun kansainvälisestä toiminnasta Vilma-viestin kautta, joka tuli minulle, ja se oli helppo hakea mukaan, pistin vaan viesti siihen ja pääsin mukaan helposti. Minä osallistuin Saksan matkaan Kasseliin. Matka temallisesti sille, että mentiin Saksaan opettajien ja opiskelijoiden kanssa ja koulu maksoi lennot, ja sitten Saksassa majautuimme tuolla saksalaisten opiskelijoiden luona. Kun olimme ulkomailla, me käytiin ympäri vähän sitä kaupunkia, käytiin työssä oppimassa niiden saksalaisten opiskelijoiden kanssa ja käytiin vaan niiden koululla. Mä opin ulkomailla, että saksalaiset on paljon tarkempia ja tiukempia kaikista pienistä asioista, mutta ne on tosi mukavia ja tunnollisia ihmisiä. Saksalaiset tulivat Suomeen ja kun he olivat täällä, me käytiin oppitunneilla meidän koulussa ja käytiin ympäri Helsingin kaupunkia ja näytettiin nähtävyyksiä ja käytiin museoissa. Minun mielestä on tärkeää hankkia kansainvälistä kokemusta, koska kaikki mitä nähdään maailman eri kuvasta kuin vaan siltä omasta kotikuvasta.